täällä taas. Eihän me täällä olla oltu aikaisemmin, mutta pilkkihommissa. Nythän meillä on erilainen lähestymistapa. On. Koska eilen kun mietittiin minne mennään pilkille, niin Antti sanoi minne mennään. Mä sanoin, että tuleeko sieltä kalaa, sanoin, että ei tule. Eli täältä pitäisi toisin sanoen tulla, koska otetaan erilainen lähestymistapa. Niin aina on menty niihin varmoihin paikkoihin. Nyt me mennään sinne, missä ei vittu varmaan ole mitään. Mua vähän huolestuttaa, koska tää on aika lähellä Antin isän huudeja. Se on neuvon. Niin, et onko kuitenkin mä mietin ihan pojalle siirtynyt tällainen salainen suussa kulkenut tieto, että Nyynäsenlahdelta tulee. Mutta Nyynäsenlahdet ei tukkaa. Tossa on verkot. Ja mä mietin, että katsotaanko ne ensin. Hei! Käytiin pistää verkot tänne viikko sitten. Ja... Hei! Missä poikien naskalit on? Ikinä ei mennä pilkille ilman naskalia. Mulla on kantapäässä nastat, niin mä otan kengän pois ja ajatan sen jään pintaan. Jos joku mulla putoaa, on terävät kulmahampaat. Mä voin nämä heittää silleen. Ei sulla muita ole. Hei, puhutaan. Eilen oli masentava päivä. Mun täytyy sanoa, että mun henkinen sietokyky oli aivan... Antti on unohtanut jo. Niin jo. Eikö? Mun henkinen sietokyky oli täysin äärirajoilla. Se vietiin täysin äärirajoille. Siis mua ahisti ihan helvetisti, koska todennäköisesti mun jääkaappi on rikki. Ja siis Antti, yritäs nyt keskittyä sen aikaa, kun aikuiset puhuu. Niin mä istuin sit sohvalla, mua vitutti jotenkin se jääkaappihomma. Istuin tälleen sohvalla. Yhtäkkiä tippu vettä päähän. Käännyin tälleen katsomaan. Tippu lisää. Katto vuotaa. Lähin äkkiä tonne katolle ja mikä on homman nimi? No ei siellä paljon, mulla on siis tasakatto. Niin 8 kohtaa tuli sen jälkeen vettä. Vaan sulla, että se vaan yhdestä kohtaa vuotaa ja sitten se leviää sieltä putoaa. Väleihin. Niin. Se on paras, jos menee seinän väliin. Niin. Se on kaikista. Niin nyt tultiin sitten pilkille, koska kalastaminen rentouttaa. Joo, ja niin. Siitä saa ilmasta ruokaa. Ei, mutta tää tekee hyvää sun sielulle ja ruumiille. Niin. Katsotaan nyt tämän reissun jälkeen, mitä tässä tapahtuu. No jos tää menee ihan vitus. Henri tippuu jäihin. Ei kalassa kun ollaan, niin ei se ole edes tarkoitus, että sieltä niinku varsinaisesti kalaa tulee. Ei niin. Mua ei kiinnosta ainakaan saada yhtään ahventa. Jos tulee, niin Henkan perheelle lahjoitetaan, että saavat ruokaa. Joo. Ja jos katsojat käy pilkillä, niin työmiehet jää 7. Niin. Hapan silakkana niin, perille kun laittaa. No niin, mennään kattoo. Miten sen verkon saa ujutettua? No ei, sen takiahan uimahallissa harjoitellaan sitä altaan päästä päähän sukeltamista. Että talvella pystyy sukeltamaan. Se vielä laitetaan suuhun tai sitten jotkut laittaa jalkaa kiinni sen verkon. Mä itse vien, kun mä vien nyt, mä laitan suuhun sen verkon toisen pään ja sukellan. Sitten siellä näkyy valoa ja sinne vaan sitten. Joo. Sinne vaan joku peittää sen aukon. Niin sen takia mä en sun kanssa lähde Ja eihän niinku, oikein suuri osahan talviverkoista, nehän laitetaan kesällä. Joo, ja sitten vaan tehdään ole hengittämättä. Niin. Niin ei ne, tähän vuoden aikaan nehän ei ole rannassa. Ei Onko sulla uusi tollanen pilkkireppu? No joo, siis tää on oikeesti pikkasen noloa. Tää on vissiin 3. pilkkireppu, minkä mä ostan näitä videoita varten, koska multa aina häviää sen välikauden aikana. Mihin se voi hävitä? En mä tiedä. Nytkin mä löysin mun rinkan, mutta mä en löytänyt pilkkireppua mistään. Se oli syksyllä vielä tallella. Ilmanko meidän kaikki rahat menee vittu, kun sä ostat uuden pilkkirepun? Niin, ja kun niitä pidetään niitä rahoja aina repussa. Niin sit se reppu häviää. Musta tuntuu, että me käveltiin ihan helvetin pitkän matkaa. Me ollaan vieläkin tässä rannassa. Mites tää nyt kuuluu, Antti, tehdä? Pitääkö nyt nämä näin tästä pois? Näin ei saa tehdä, kun kalat säikähtää. Eikö saa? Eikö sussa ole enempää jäätä? Ei siinä oo. Onks sulla ne pilkit? Ei kun sä otit. Okei. Toi on hyvä, toihan on puusterve uistin. On ja hopea siitä. Kato. Onks isä sterottanut tän? Mun mielestä... Tää on terotettu koukku. Ei kun tämä vitun kaira. Mielestäni tää on terotti sitäkin. Nää on ne, mitkä Antti osti joululahjaksi.
Antin tuntien näitä on sabotoitu varmasti jotenkin. On. Hei, mäpä kerron yhden jutun Ghostboxista. Kun mä tunsin, että nyt on jotain henkeä lähellä, niin mä laitoin sen Ghostboxin päälle. Kun me mennään kodinhoitohuoneeseen, niin siinä on semmoinen välitila. Joo. Väliliha. Välitila, mutta eikö aaveethan viihtyy välitilassa, Joo. koska ne on jäänyt välitilaan. Joo. Niin mä menin siihen sen kanssa ja mä laitoin kameran kuvaamaan. Laitoin Ghostboxin päälle ja sanoin, että jos täällä on joku, niin anna joku merkki. Et onko täällä joku? Niin hehkulamppu. Tälleen näin. Niin kuin Eihän. Kyllä! Mä olin, että jes, mä sain tän videolle. Sitten se ei ollut ottanut mun kuolleesta sormesta sitä. Se ei, tiedätkö, se ei kuvannut. Se ei tullut videolle. Mut näin kävi. Ja se on ihan varma juttu. Mut sieltä Ghostboxista ei kyllä kuulunut. Hei, mä pierasin tänne. Mä en tiedä. Minkälaiseen se on se Ghostbox? Sehän on, siinä on lyhytaaltoradio ja sitten onko se pitkä aalto, FM ja AM, ja se vaan skannaa niitä tällaista hirveätä vauhtia läpi. No kuitenkin sitä AM-puoleltahan ne tulee, sehän on AVM. Niin, meillä voisi olla vaan sellaista tälleen näin käänneltä sitä rullaa niin kuin skannattaisi vaan läpi niitä. Sieltä kato, kun ne tulee sieltä lyhytaalto ja pitkin nuo AV-tten äänet. Siitä tietää, että se on ihan oikea radio, koska kun se laittoi FM-puolelle, niin sieltä tuli musiikkia ja uutisia. Mikäs mä näin? Oliko se viime viikolla? Mitä? Missä? No niin, mä olin koiran kanssa kävelemässä Jyrängön salelta alaspäin sinne rantaan. Vaparilta rantaan? Ei, kun Jyrängön salelta. Niin katoin tälleen mun yläpuolella noin 50 metrin korkeudessa. Ja noin 20-30 metrin päässä musta. Menee tällaista vauhtia, mä näytän sormella. Näin. Niin siis joku, jos mun pitäisi arvioida sen kokoa, niin se on tällainen. Mistä se Tästä mitä mä näin. Ja siis mä ajattelin eka, että se voisi olla drone, mutta oli ihan pimeetä. Mä en tiedä näkeekö droneille, miten niin yöllä näkee lentää. Mutta se miksi se ei ollut drone, niin siinä oli niinku, mä oletan, että se oli sen pää. Tai niinku, anteeksi siis niinku etuosa tätä objektia. Niin se oli vähän kuin niinku katuvalo, mutta himmeempi. Siinä kohdalla, kun se on mun suunnilleen keskellä niinku mua, niin eikö nyt kuvata eri niin se häviää. Näin, ihan siis mä katon tälleen. Mä katon mihin vittuun se meni. Koska dronessahan on yleensä siellä on sinistä tai vihreitä tai jotain tällaista valoa. Ne. Se ei pitänyt mitään ääntä ja se vaan vittu hävisi kuin salaman iskusta. Se valo, siis se valo. No niin. Sinä varsinkin skeptikko siellä ruudun toisella puolella. Kameran toisella Mulle ei puolella. tullut sellainen olo, että mä olisin nähnyt niinku ufon. Mut mä en niinku ymmärrä. Mä en ymmärtänyt mikä se oli. Se oli ufo. Ja se lensi niinku sellaista linjaa, että ihan kuin se olisi jossain niinku kettingissä kiinni. Et se oli niin vaakasuora kuin ikinä voi olla. Se oli ufo. Ei ääntä ja sit niinku suht nopea, minun mielestä nopeampi kuin miten drone lentää ja sit se yhtäkkiä vaan hävisi. Onko se mun? Ei, kun tää on mun. Otit sä matoja? Mä kävin ostamassa noita, koska setämiesten kalastusvideot on eläinystävällisiä, niin mä ostin niitä tekomatoja. Joo, missä on tekomato? Tuolla on tekomatoja. Missä mun pilkki on? Joo, mä en ostanutkaan tekomatoja, mä ostinkin tahnaa. Ja tääkään ei oikeastaan tahnaa, tää on tekotahnaa. Eikä sitä oikeastaan ostettu, vaan se on näpistetty. Näpistetty. Oi! Onpa nätti. Mä otin sellaista, mikä pitäisi olla Nyynästenlahdelle. Minkä verran tätä pitää ottaa? Sen verran ettei koukun kärkinä. Kato, kun tosta oli mennyt toi siima tolleen, mutta ei se mitään. Mulla on tästä Niin, mä olin etsimässäkin. Mulla on toi Kuusamon uistimen kaviaarikirppu 1. Tän pitäisi toimia aika hyvin tohon, kun laittaa pikkasen syöttitahnaa, niin pitäisi alkaa tulee.
Miten Antti tätä tahnan kanssa täytyisi käyttää? Mä en tiedä yhtään. Mä pistin... Tää on nyt vähän niinku tämmönen karkki tässä. Joo, no mäkin Kun ei se meinaa pysyä vittu siinä. Varmasti joku tietää siellä ruutujen toisella puolella, että paljonko tätä kuuluisi laittaa tätä. Mun mielestä tää näyttää epäsuhtaiselta, kun tää on niin pieni tää ja sit siinä on noin iso nölli tätä. Onks joku mennyt seisoo mun reijän päälle? Ai anteeksi. Miten tää laitetaan? Antti, tuu laittaa kiinni. En minä tiedä. Se on osa sitä tehtävää. Se on osa tätä kalastusta opetella nämä välineiden käyttö. On. Mä en keksi mitenkään muuten kuin että tää on näin. Joo, tolleen se on. Ei se mitenkään muuten sä et voi saada sitä. Toihan on neulamuikku. Tarviiks tää munne sitä tahnaa? Ei. Eikö? Ei toi tarvi. Mistäs tommosen sait? Mistäs No tommosen? tää on kuule, niin kuin oli vissiin puhe, että kun seuraavaksi mennään pilkille, niin sähän ostit joululahjaksi tän. Niin minä... Toi on niitä. Miksi et sä käytä en mä nyt tommosta? tollaista neulamuikkuja. Eihän Nyynäsen lahden neulamuikkuja. No tossa on muikkuverkot. Hei, yksi tuttu, joka on paljon setämiehet hattupäässä käynyt pilkillä. Ei ole sanonut ikinä setämiehet hattupäässä. Niin nyt sanoi, että tänä talven ei ole käyttänyt kertaakaan sitä hattua, niin joka kerta on tullut vähintään 0,5 kiloa ahven myös. Hattu päästä. Mm-hmm. Henkka, nyt jos sen kattoremontin teet, niin laita sama aurinkopaneeli. Tähän se sinne oikeeta syöttitahnaa. Laita housut takaisin jalkaan. Eikö, mä just meinasin, että jos tää on vanha ikiaikainen juttu, niin tästä vaan pitäis näin. Se on kiva, kun vittu täytit ton mun saatanan montun. Reikä. Ei ollut teillä eka kerta, kun täytätte toistenne montut. Sehän meillä on vähän niin kuin tässä aiheuttanut setämiehissä niin kuin närää ja sellaista niin kuin, mä oon jäänyt vähän Niin se kahvakuula. Mä oon jäänyt vähän niin kuin osittain ulkopuolelle, kun Antilla ja Mikalla on niin kuin tämän kaveruuden lisäksi toi romanttinen suhde. Niin. Mä tunnen tosi itteni ulkopuoliseksi usein. Tuu kimppa. No en mä. Sitähän kerran koitettiin, mutta ei siitä tullut mitään. Nyt ollaan oikeasti hiljaa ja otetaan sitä kalaa tulee. Ihan oikeasti. Nyt otetaan. Ollaan me saatu pilkillä ikinä mitään. Ei olla pilkillä saatu. Joo. Muutenhan. Tietysti matikka pilkillä joku ilta. Tässähän on matikoita. Onko? On. Vittu sä oot semmoinen huijari, että mä en usko enää. Matikoita myyä tossa sittarissakin. Miksi me ollaan Anttia uskottu näissä pilkkihommissa? Pitänyt ekan kerran jälkeen jo tietää, että se mies ei tiedä pilkkimisestä mitään. Tai tietää, mutta se on sitten puotinkamarin terassilla pilkkimisestä. Pilkkikisat. Tuolta tulisi. Mistä? Tästä 200 metriä tonne, missä on vähän tämmöistä tummempaa tuolla. Mutta eihän tää kelikään ole kyllä nyt sellainen, että se söisi. Miksei me mennä joskus sellaiseen paikkaan, mistä siitä muuten Kotasella, siellä on aina pilkki joku ukko. Eikö me käydy siellä? Ei olla Kotasella käyty. Ei kun käytiinhän, mutta me käytiin väärällä puolella Kotassa. Joo. Ei kun eihän meillä ollut silloin niitä eihän meillä ollut toukkia silloin. Niin purkka oli ja... Niin Kotaselle mennään ensi kerralla toukkien kanssa. Tehdään tästä semmonen oikein pilkkitalvi, että tehdään vaan pelkkiä pilkkivideoita. Joo. 2 viikossa. Niin kauan tulee kala.
Hei, vaihdetaanko paikka? Kun ei tästä tule. Ei tästä kyllä tuu. Tänään jo itsellekin tuli sellainen, että kun olin siinä keittiössä, pakkailin kamoja, niin tuli sellainen, että yritin sellaista, että tänään tulee kalaa. Mutta itsekin tiesi, että siinä vaan valehtelee itselleen. Ei tullut sellaista, että ihan oikeasti tulisi kalaa. Musta on kiva huomata, miten Henrikin on niinku innostunut tästä. Joo, siis nyt on niinku jos semmoinen... verrataan niihin aikaisempiin videoihin, Niin. niin on ollut vähän semmoista, ei ole kivaa, mutta nyt ihan innoissaan etsii näitä paikkoja. Joo, ja vähän toivookin, että tulisi ja kalaa. on se usko siihen tekemiseen. Ai, no niin. Tästä reiästä ei tule. Joku nainen läks tulee tänne päin. No niin. Olisi hienoa saada joskus kalaa. Ois. Eihän nyt pienempiä kaloja ei tarvi edes perata. Ei. Joo, se voi ottaa ihan sellaisen. Kyllä, sen kun pyöräyttää suolassa. Ja... Kyllä tää niinku aina tää alun into vähän laantuu. Se laantuu, kun ei tule kalaa. Niin. Mä olin ihan varma, kun nyki tuolla. Joo, mutta kun me lähdettiin tänne, niin mä tiesin, ettei tästä mitään tule. Vai onkohan mä sen verran vanha, että mulla tiedät, se käsi vähän tärisee näin. No se on ensimmäinen merkki jostain parkkiissa. Joo. Monihan vielä tän ikäisenä on vielä niinku innoissaan ja suunnittelee tulevan. Ei mun mielestä tän ikäisen kannata enää hirveästi. Kannattaa muistella vanhoja. Niin. Ei tässä ole enää, yli puolen väli alkaa olla. No, Menty jo. no aikoja Ei, no mulla pitäisi olla, jos katsotaan miten vanhaksi on elänyt suvun miehet, niin puolessa välissä. Se 80 on aika lailla sellainen. Jos otetaan ääripäät pois, on siellä 90 ja 50. Mut jos keskiarvoa mennään, niin tässä ollaan puolen välin growissa. Ja siitä ehkä 20 vuotta on hyviä vuosia. Ehkä. Siitähän alkaa jyrkkä alamäki sen jälkeen. Niin. Joo, no siis... Toki jos tää tällaista on, niin se alamäki on kyllä alkanut aikoja. Kyllä mä niin kuin sanon, että sulla 20 hyvää vuotta niin on tiukassa. Ei oo. Ei, kyllä mä uskon, että on. 12. 20 on ihan mahdollinen, mutta sitten jos katsoo vaikka sua, vaikka sä oot mua nuorempi, niin sä oot hirveän paljon huonommassa niin. Siis kaikki nivelet ja kaikki on tosi surkeassa kunnossa. Et sulle ei varmaan, sulle ei enää ole hyviä vuosia. Jos mennään sanoa, että työ puhutte vuosista, minulla puhutaan viikoista. Antillahan on vielä vaikka kuinka paljon. Antti on semmoinen tervaskanto. Et vaikka se elää tollaista elämää, että se... Niin, terva puskee läpi. Anttikin kun menee saunaan, niin se kaa tervaa. Niin. Ootko sitä mieltä, että mulle ei enää ole hyviä vuosia? Siis voit sä vielä ihan niin kuin sanotaan, että ihmisarvoista elämää elää varmaan. Joo. Mutta siis tietyllä tavalla niin sulla on kuitenkin niin kuin noita tukia liikuntaelinsairauksia ja niiden oireita sen verran, että kyllä se niin kuin, että sä samassa kunnossa ole kuin vaikka... No itse asiassa 10 vuotta sitten se oli tosi... Vai milloin sä olit pyörätuolikunnossa? Niin, varmaan 10 vuotta. Niin, siitähän sä oot tullut tavallaan ylöspäin. Niin joo. Mutta sitten mä luulen, että tuosta ylämäki on ainakin loppunut jo. Musta onneksi sä et ole vittu mun oma lääkäri, jos heltana synkkää kuunneltavaa. No vaan pehmennä sitä, miten se lääkäri tulee tulemaan. Mulla on ensi viikolla on lääkäri. Joo. Niin kuin mistä? Kuupasta vai Ei, kropasta? Kropasta. Joo. Mä oon varma, että jokainen näkee 70-vuotispäivän meistä. Kenen? Ei, mutta jokainen elää 7. Ei, tos mä kuulen, toi on sellaista toivoa. Se on toivoa. Niin, sä niinku, oot sä ihan oikeesti sitä mieltä, että sä näet 70-vuotispäivän? No eihän tässä on enää... Paljon saisit valmis lyömään vetoa sen asian puolessa, sä näet 70-vuotispäivän, tai jos sanotaan näin, että sä saisit huomenna
sä saisit sen rahan, niin paljon sä olisit valmis lyömään vetoa, että sä näet 70 vuotta tai et näe. Jomman kumman puolelle sun pitää lyödä se raha. Ja vaikka sanotaan, että sun pitäisi lyödä 5000 euroa. Ja sä saat, jos sä osut oikeeseen, niin sä saat 500 000. Kyllä Antti näkee 70. Niin kumman puolesta? Mä 7. Kyllä näet. Mäkin voin lyödä sen 70 ei tänä päivänä mitään. Ei niin. Lääketiede on niin hurja kuulee, että Anttikin pidetään letkuilla hengissä. Eli sä löysit sen puolesta vetoa, että sä näet 70. No ihan varmasti näkee. Siis jos ei mua nyt mihinkään tonne Mä sanon, ammuta Antti elää 82 vuotta. Katsotaan sitten. Tää videohan varmaan on vielä sitten YouTubessa. Niin tuottaja on niin laiska, onko julkaistukaan vielä sen. No mitä te niinku veikkaatte, että kauan mulla on aikaa jäljellä? Siis niinku nyt siis tarkoitat sä ihmisarvosta elämää vai että 6, kun sut julistetaan kuolleen? No puhutaan ensin siitä elämisen arvoista elämästä, että mä oon nyt 37, täytän 38 lokakuussa. Mä sanon, että sulla on 72 vuotta. Se, ei jäljellä oleva aika, vaan Joo. että 72-vuotiaana sä heität lusikan nurkkaan. Joo. Se kerkeet ole eläkkeellä 2 vuotta suurin piirtein. Ja entäs sitten, on vähän entäs sitten niin kuin elämisen arvosta elämää? Se oli 5 vuotta sitten se oli vielä. Mä näen Henkan koko ajan niinku... Mutta elämisen arvosta elämää. Jos sulla kaali toimii, niin se on jo tosi paljon. Jos kaali pelaa, mutta Riino Henril... Kyllä niin Koko ajan numero 76. Sulla on mielessä? Niin. Se on joko 76-vuotias tai 76. Millaiset hautajaiset te tahot? Mä haluan, että siellä olisi hirvikeitto. Hirvikeitto? Joo. Millaiset hautajaiset Henkkan? Sitten hei, sen verran. Mä en ehkä voisi tässä videolla sanoa. Mä kerron vielä. Mä haluan, että se arkku on sellainen, että eihän se voi vaan laudoista tehty, sellainen puulaatikko. Mistä näkyy vähän läpi. No siis jos sitä oikein kurkkii, niin siellä voi pieniä rakoja olla. Joo. Mehän voi tehdä semmoinen. Senhän voi, siitä saisi video, kun tehtäisiin arkku. Tehdään arkku. Niin. Se on siitä hyvä video. Nehän voi tehdä varmaan valmiiksi. niinku Niin voi. kaikkien aikojen virkistävin ja semmoinen mielihyväisin pilkkivideo, mitä kukaan koskaan. Niin varmaan on. Minun mielestä se on semmoinen aika niinku tyylikkä näkö, mitä tässä länkkäreissä on ne. Niin, Sellaisen mä haluan. Ihan turha siihen on rahaakaan tuhlata sen enempää kuin on pakko. Nyt tekee jostain raakalaudasta. Sehän on omaisista kiinni. Niin, mutta ei niiden kannata tuhlata rahoja siihen. Ja sit mä halusin pohjalle mitään, tiedätkö, semmoista samettia tai jotain, vaan se on lastu. Mitä se on? Kutterilastua. Niin laitetaan. Minne pohjalle? Siis haudan pohjalle? Arkun pohjalle. Arkun pohjalle. Mites palsamointi? Ei mua haitannut. Semmonen egyptiaikainen hautaus. Oli se hieno, mutta ei minua haitannut palsamoida. Mä luulen, että mä käännyn vielä uskoon sit vanhoille päiville. Sitten on mukavampi kuolla, kun tietää, että se elämä ei niinku lopu siihen. Jos tässä olisi 29 vuotta vaikka aikaa, niin minä 7. Se pitäisi tietää. Vittu, montako vuotta siitä on niinku työvuosia? No niin. Siis voi No niin. vittu. Ei. Oikeesti. Tilatkaa kanavaa niin vitusti ja kattokaa niitä vanhatkin videot sitten moneen kertaan. Mä näin mä en muista näinkö mä TikTok-videon vai joku kuvan, mutta siinä on, että ainoa, joka muistaa sun työvuodet 20 vuoden päästä, ja on sun lapset. Niinpä. Vittu, mähän on töissä vielä 24 vuotta vaan. 24 vuotta. Mehän ollaan Antin kanssa samassa työpaikassa. Mähän jossain määrin hallitsen niin kuin Antin työtahtia. Vittu Joo. mä tänään työnnän kuule. Mä oikein rankasen Anttia sellainen, että vittu sä mihinkä tauolle tuu, kun nyt ajetaan puita saatana.
Tästä ei muuten tuu kalaa. Ei tuu. No. Ei tuu. Mut ihan hyvät jutut saatiin. Niin, kyllä. Eikä kolmatta reikää ei viitti edes lähteä kokeilemaan. Ei kannata porata enempää. Ei, se kuluu tuo kairan terä. Me voidaan mennä tonne vanhoihin, koska Niin. nyt Niin, siellä se on voi niinku olla, että äänet niin. vaimenneet. Ja Mennäänkö sinne nyt? Mennään sinne, ei tästä ei kyllä. kerran me ei nyt saada tästä mitään kalaa toistaiseksi. Niin jos sä tahdot nähdä, miten saadaan kalaa, niin ota Setämies pelaa -kanava tilaukseen Twitchissä, niin mennään kalastelemaan yhdessä virtuaalisesti. Sit nousee. Tää on sun vanha. Okei, missä se sun vanha? Se on tossa. Kiitti. Tää on mennä puuhon. Ei kun sun piti mennä iltavuoroon. En mä vittu jaksa. Ei musta oikeesti ei. Kyllä mä menen. Ja mä huudan. Me ollaan enemmän kesäkalastajia, koska meillä on tullut kesäisin aina. On. Kesällä on vielä mukavampi kalastaa, kun ei ole kylmä. Ymmärräthän sä muuten tosta sun työhommasta sen, että sähän oot niinku putoamassa siitä oravan pyörästä pois. Et sä et niinku, kyllä sun niinku kohta pitää ratkaisuja tehdä. Niin täytyy. Sä et voi enää niinku tehdä sellain noita töitä, niinku mitään 40 tuntia viikossa. Ei pysty. Ei, sä palat ihan loppuun. Mä palan loppuun. Niin. Mä palan loppuun, se on ihan selvä homma. Niin. Et se olisi eri asia, jos sä asuisit niinku kerrostalo, teillä olisi 4 jossain ja Niin. siinä ei olisi mitään hommaa. 1-4. Ja sitten eikä kuvattaisi näitä videoita. Niin, Olis vaan se vaan Niin. kävisi töissä ja sitten sohvalla kattois. niin. Töiden jälkeen sohvalle Niin. ja siinä Niin, muutama kyllähän kalja sitä ja vähän makkaraa. Niin, Ja... kyllä sitä jaksaa. Niin. Lähdetäänkö oikeesti? Lähdetään Ei tästä. suunnittelemaan sitä arkkua. Mäkin tahan mennä syömään jo. Joo, eipä tullut kalaa Ei tällä tällä videolla. Hei! Mut on viety syötti. Se on pudonnut. No minultakin on hävinnyt se syötti. Oli hävinnyt jo ajat sitten. Mut on viety se tahna tästä. Se putos. Ja siihen on pistetty tommonen jääköntsä. Joo, se on se on ovela. Se on kattonut Indian Jonesia. Joo. Kyllä todennäköisyydet alkaa olemaan meidän puolella kuitenkin, koska ei joka kerta myöskään voi olla saamatta. Totta. Mutta onhan tää nyt aika käsittämätöntä. Niin on tää kyllä minunkin mielestä se, ettei koskaan tuu pilkille. Sen mä ymmärrän, että silloin kerran unohtui ne toukat. Silloin eipä ollut nytkään toukkia, oli tahna. Olisiko toukilla tullut? Ota selvää ensin pilkkivideossa. Ei. On tää nyt kyllä on tää tosi synkkä. On. Mut kyllä mun mielestä kuitenkin, niin kuin sanoin, niin ei se ole se pääasia, vaan tässäkin niin saatiin kuitenkin Anttikin niinku havahtumaan tuohon työnteon järjettömyyteen. Niin, se on ihan sama, tuliko ahvenia, koska Antti sai elämälleen uuden suunnan. Niin, no. Niin.